Moi, tässä on direktori Ilmari V-logia. Tänään me ollaan mennä ostaa kaupassa kontoimaan, kun pitää mennä sanomaan kaveria. Joo. Se on varmaan päällä pleikkari, niin siinä on tommoista perus shittiä. Varmaan käydään riimaileksi biittiä. Vetän lääkkeet. Moikka! Tai tästä tulee jotain iltapäivälogia, niin älkää vielä poistuko. Munkki. Varkut. Sortsi. Ihan kuin räppäröitä. Gangstalaisia. Oikeesti. Meillä on rahaa, naisia, nopeita autoja. Onks sulla se aseerepuus? Hyljämpö. Joku voisin kuulla. Mulla on povarissa ani klokki. No niin. Kävi äsken muuta oikeesti vittu. Kävi palauttaa pulloa se 4 euroa. No niin. Maki auto, kuva! Ui, jumaa pakopetti vaan pakoili. Maki auto. Puffia pitäisi vielä elämään. Tui. Juu. Naisille. Naisille putkia. Hänestä. Kommentoikaa muuten alas, mikä on teidän lempimikrokitsun maku. Ja mikä on lemppari majoneesi ja mikä on lemppari namperon väri? Ei ainakaan itellä ei ainakaan musta. Pollis. Makiat vantet. Voisin vaikka ostaa omaa Lamborghini. Perä. Menee bussilla. Rekkari on NLC 495. Feikki auto, esim. Toi on bussi, niin köyhät ajaa tommosilla. Lieriä hattu! Makia hias. Esillä on tommonen turpana vittu. Nälivet on joku 120 heppa. Eikö Applella vaan ollut varaavaa kokonaan se omena, kun piti palata aukku, vai oliko nälkä? Linja-auto! Linja-autot, koska kun ajaa menee, niillä on niinku Samsungit esim. Mulla on Nokia. Ai ja, savuttaava, vissiin vaan, oikeesti vaan, niin vaan. Matku! Ei ookaan haju! Tää on mitä uhkaa olla. Mietin kun täällä hissi. Miksei tähän vaan hissiä rakettu sua? Nyt läskit semmoset pollerat vittu jaksa kävelä. Tänään katsotaan roskakorvi. Tuossa puistossa. Nyt tiroit uutta! Tässä Kyproksella Lirillä. Toi ei muuten on tohtori, en kuvannut tohtoria vaan. Soit se meidän. No joo, niin. Tämmönen pikku triktotti. Aika iso puu. Pitkäks kasvanut puu. Älysti. Niin. Juu. Joo. Meidän ohi käveli, jos äsken nistejä. Kävin sillä penispenetraatiossa vaan. Niinku oikeesti. Okei. Joo, sit siellä selvisi, että mulla oli jotain häikkä maksassa vaan. No joo, kun mäkin vois käydä, kun mulla on hippelissä semmosia valkoisia täppeliä. No kutia ihan tosi paljon, niin. Juu. Kai tän videossa teki sitten äänettömältä, että mä kun voin nyt jotain vittuun tyhmän näköistä soutajia. Tosta toi vittu hintti hukkuu. Voi vittu! Saadapa kotias niin! Ootko omaa kotimaahan menossa vaan? Kumivennellä! Niin! Onko kalaa tullu? Niin!
Hintit vaan menee siinä. Homoi! Ai jo, ne on pikku naperoita. Vitun nappulat. Palukaa sinne kotiin syömään äitin makaronilat. Ei, vitun sikiet. Joo.